Ollaankin tällä kertaa saavuttu tänne Västerbyn ulkoilualueelle ja tarkemmin ottaen sitten tälle Peikkometsän kierrokselle. Ja täällä onkin aika hirmu tuulinen keli, että tosta eilen Suomen yli tuli sitten aikamoinen myrskyrintama siitä ja ilmeisesti Lappiin tuli oikein luntakin sinne Saariselän korkeuksille. Mutta tosiaan täällä eteläisessä Suomessa niin on kyllä aika hullua, kun kuitenkin ollaan pitkälti menty jo syyskuun puolen väliin yli ja täällä on yli 20 astetta lämmintä. Se on vähän huono juttu ainakin omasta mielestä, että kyllä syksyn pitäisi jo vähän viileämpi olla. Ja nyt sitten tosiaan ollaan hiukan lähdetty tutustumaan tänne Västerbyn ulkoilualueeseen ja tää on mulle silleen tuttu, että mä oon muutaman kerran käynyt maastopyörän kanssa täällä. Ja hienoa polkua ja monipuolista luontoa. Ja nyt sitten olisi tarkoitus hiippailla ja vähän tutkii tätä paikkaa ja pistetään jonkunnäköinen leiri sitten pystyyn ja nukutaan yö yli ja jatketaan sitten seuraavalla päivällä matkaa. Ja varmasti kiva reissu tiedossa ja katsotaan kummonen seikkailu tällä kertaa saadaan aikaiseksi. Olikin aika upea toi pienen lammen vastapuoli. Ja mä löysin tällaisen lammen tästä melkein samoin tein, kun lähti reissun päälle. Ja siinä olikin ihan mukava tollanen selkeä kallioinen osa ja siihen oli jonkunnäköinen laiturikin väännetty, että varmaan paikallista joku uimapaikka tämäkin ja vaikutti olevan todella kirkas tällainen lampi. Mä siinä hetken aikaa ottelin aurinkoakin, kun aika rentoa, kun tosiaan niin kuin sanoin, täällä on varmaan 20 astetta lämmintä, jos riittääkään. Jossain vaiheessa automittari näytti 21 ja siinä kun se pääsi sitten paistamaan ihan kirkkaalta taivaalta, niin siinä oli oikeasti tosi lämmin. Ja selkeästi kyllä otti tuuli tohon toiselle puolelle ja siinä oikein muutaman kerran sai hatustakin pitää kiinni ja päätin, että mä tuun tähän lammen toiselle puolelle, vähän tähän metsän suojaan. Ja tässä näkyykin selkeästi, että siitä suurin piirtein puolesta välistä järveen menee tollanen selkeä raja, että toisella puolella tuulee tai se tuuli osuu sinne ja tänne nyt ei samalla tavalla sitten ota. Ja ajattelin tässä pitää jonkunnäköisen pienen lounastauon ja tällä kertaa lounaaksi onkin sit
just sitä, mitä sattuisi löytymään kaupan eineshyllyltä. Eli mulla on tollasta ihan riisiä ja sit mä sekoitan sinne tollasia nuggetteja sekaan, mitkä löytyi siitä kylmähyllyltä. Ja heitetään semmoset setit tauluun ja pistetään risukeitin liekkeihin. Mulla ei tosiaan ole edes kaasukeitintä mukana. Et täytyy toivoa, että pysyy maa kuivana ja saadaan kuivia risuja ja kepukoita, niin menee aika sulavasti sitten tää reissu ja sen syömiset. Ja nyt ei muuta kuin eineksiä popsimaan ja nauttimaan tämän upean pienen lammen rannalla. No niin, nyt on sapuskat saatu tauluun ja oli kyllä niinkin kurmea, mitä mä siinä lupasinkin. Ja tosiaan maistui kyllä ne nuketit aika älyttömän hyvältä. Se on taas täällä mettässä, kun touhuu menemään, niin kaikki maistuu hyvälle. Ja aika kommia ehtoo sieltä varmaan rupeaa tulemaan. Päivä on ainakin ollut tosi kaunis. Älyttömän tuulinen vaan. Et se on ehkä ainoa, mikä tässä on vähän pistänyt sit pohtimaan käytännössä reittivalintoja. Sitten mä oon muutenkin yrittänyt miettiä vähän silleen, kun mulla ei mitään karttaa tänne eikä mitään, niin vähän päässäni opiskelin niitä juttuja, että missä vois mitäkin olla ja suurin piirtein mihin suuntaan täytyy mistäkin lammelta lähteä. Ja sit tosiaan, niin jos jonkunnäköinen leiripaikka löydetään, mä tiedän, että tossa tulee hetken kuluttua laavu ja siitä kun jatketaan vähän eteenpäin, sieltä pitäisi tulla toinen laavu vielä. Mä epäilen, että ne kannattaa varmaan molemmat tämän reissun aikaan käydä tarkastaa ja ainakin sit katsoo, että kummonen puutilanne tuossa ensimmäisessä laavussa on, että jos jopa siihen jäisi sitten yöksi ja siinä olisi ainakin sit vettä saatavilla. Mut aika makea paikka. Aika makea paikka kyllä. Ja tosiaan taas mä uskon, että yksi mikä tekee paljon on se, että on vaan niin hieno keli. Et vaikka mä alkuun vähän sitä lämpöä tuossa rutisinkin, mutta ei se lämpö ei koskaan haittaa, mutta tähän aikaan vuodesta se on ehkä sellainen, että ei kuuluisi enää olla yli 20 lämpöä. Ja kohta kuitenkin siirrytään sitten jo lokakuun puolelle, mutta nyt ei muuta kuin töppöstä toiseen eteen ja katsotaan mitä tän ja laavun väliltä vielä löytyy. Löydettiin sitten tiemme tähän laavulle ja onkin tosi viihtyisä tällainen laavupaikka tässä
on vesi ihan vierellä ja ehkä tästä laavun nurkalta semmonen 5-6 metriä tohon veteen ja siitä on kiva ottaa sit vähän kahvia, teevedet tai vaikka sitten puuroon tai ruokaa. Ja tänään on ollut kyllä kiva päivä ja tosiaan lämpöä piisaa vieläkin. Ihanan teepaita kelit. Et tuntuu ehkä, kun voisiko tässä olla jotain ehkä 18-19 astetta vieläkin lämmintä. Aurinkohan siinä sit rupeekin tossa vierellä jo laskemaan puitten taakse, että saa nähdä miten paljon se vaikuttaa tähän että rupeeko yhtään viilenemään sitten kun aurinko painuu mailleen ja mä oon tässä vähän grillaillut noita nuggetteja pois, mitä jäi tosta päivän ruuasta ja hauskoja tommosia pikku snackseja laiton tohon tikun päähän ja sitten ei muuta kuin tulen päälle, niin ne saa siinä odotella sen aikaa kun odottelee ja siitä sitten parempiin suihin. Ja tosiaan mä olen riippumatonkaan liikenteessä, eli jonkunnäköinen kohtalaisen järkevä spotti tarttis sille löytää. Ja tässä aika kovasti tuulee. Se tuuli tulee tällä hetkellä suoraan tästä niin kuin laavun takaa. Et se ei ole silleen paha. Hiukan se pyörittää tota tulta tossa ja vähän heittää savua minne sattuu, mutta ei se silleen mitään mahda. Ja täytyy katsoa, jos tosta jostain läheltä löytyisi joku semmonen hyvä paikka tuolle riippumatolle ja heitetään se sitten siihen pystyyn ja toivottavasti saadaan tuulesuojassa tai ainakin etäisesti tuulesuojassa nukuttu yö yli. Mut nyt on aika rento ehtoo tiedossa ja tuollaista pikku snacksin grillailuun ja täytyy varmaan kupposet kuumaa ainakin jossain vaiheessa keittää ja mullehan jäi sitten vielä tosta lounaasta puoli pulloa Coca-Colaakin, niin tämähän on oikein juhlapäivä, kun on vähän kokista ja pikku grillattavaa ja tosi kiva ja saa nähdä mitä yöaikaa tulee. Ei oikein osaa yhtään sanoa, että tuoks ne tuulet mukanaan sit jotain matalapaineita, tuleeko sieltä sitten vesisateita vai pysyykö taivas kirkkaana, mut tulee mitä tulee ja toivottavasti se ehtoon mukaan aina sit muutama tähden pääsis näkemään ja se on aina kiva. Kyllä se monet televisio-ohjelmat voittaa tähtien katteleminen, ainakin täällä metsässä. Nyt sitä alkaa aurinko ole pikkuhiljaa laskenut ja ihan nättejä värejä tuolla taivaalla ja muutenkin jotenkin tuntuu siltä, että ehkä ihan kuin tuuli olisi vähän tyyntymässä. Voi olla, että mä kuvittelen vaan. Mä laitoin äsken riipparin pystyyn. Se meni kohtuu vaivattomasti ja päätin laittaa tähän ehkä noin 20-30 metriä tästä laavusta. Ja sit hiukan joutuisin käyttää sellaista
apunaru, kun ei oikein se tarpin oma naru sit jaksanut ylettää sinne puuhun saakka, niin tuli sitten laitettu siihen vähän jatkopalaa perään ja sidoin vielä sen silleen ovelasti, että se niinku on selkeästi ylempänä, että jos joku sattuisikin aamulla vaikka tänne tulemaan, mitä mä silleen vähän rohkenen epäillä kuitenkin nyt on torstai-ilta ja syyskuun loppupuolta kohti jo elellään, niin en ainakaan usko, että tässä joku nyt ihan 6 aikaa aamulla välttämättä on, niin ei sitten ainakaan loukkaa päätään noihin tarpin naruihin, että mä vedin sen verran ylös ne sitten ja aika bueno. Vieläkin on kyllä melko lämmin, et selkeästi kyllä huomasin, että se viileni, mutta ei ole mitään sellaista, että kun mäkin vähän ajattelin, että voikohan olla sit jo semmonen, että täytyy ottaa paksumpi villapaita mukaan, mutta ei ole oikein mitään sellaista, että onhan mulla toi mun liivi sitten mukana, mutta en usko, että sille on hirvittävästi käyttöä tänään. Ja nyt tosiaan ei muuta kuin rentoutumaan iltaa kohti ja katsotaan, jos tuuli vielä vähän laantuu ja toivottavasti saadaan sit hyvät yöunet ja huomenna on taas sitten päivä uusi ja uudet kujeet ja ei muuta kuin ehtoota viettämään ja hyvää yötä. Hyvää huomenta. Nyt sitä olisi yö takana täällä Västerbyn ulkoilualueella ja tosiaan oli kyllä ihan hyvä idea jäädä tähän laavulle yöksi, kun tossa oli puita ja aika säästeliästi mä niitä siinä poltin, että mä pidin ehkä ihan muutamaa puuta vaan sen verran, että mä sain valoa ja nyt sit tähän aamuun pienet tulet kans ja mulla ei ole tällä kertaa taas kaasukeitintä mukaan ollenkaan, että lähdin pelkästään sitten risukeittimen varaan, mutta tässä nyt kun laavulla ollaan, niin päätin nyt sitten keitellä teet tossa tulilla ja ehkä toinen yhtä iso painava syy, miksi mä oikeastaan teen tulet tähän aamuun, niin toi oli jotenkin ihan älyttömän lämmin toi yö. Ja se ehkä piti ton ilman melko kosteena. Et mä huomasin jossain vaiheessa yöllä, kun mä nukuin käytännössä makupussi silleen, että se oli kokonaan auki vedetty, eli vähän niinku peittona. Sillä jotenkin tosi hyvä nukkuu riipparissa. Ja sitten mä nukuin ehkä jossain vaiheessa yötä silleen, että mulla oli se makupussi tuli ehkä vähän tohon ehkä rinnan korkeudelle, että oli jotenkin niin lämmin. Ja sit mä huomasin, kun mä siirsin makupussi, että se makupussi oli semmonen ihan kosteen nihkeä siitä päältä. Ja nyt kun mä heitin vaatteet päälle, niin näissähän on sama juttu, että nämä on sellaiset vähän kosteet ja nihkeet, niin mä ajattelin nyt olla hetken aikaa tuossa tulilla ja katsoa, jos se vähän kuivattelisi näitä kledjoja. Vähän jotain pientä snäkäriä aamupalaksi ja katsotaan. Sitten saadaan kimpsut ja kampsut kasaan ja liikahdetaan reittiä sitten eteenpäin. Et mä näin, että se hetken matkaa tätä järvenrantaa vielä liikkuu ja sitten se jossain vaiheessa tulee sellaisen metsäautotielle ja siitä pääsee kävelemään sitten sinne parkkialueelle, missä mulla on autoja. Käydään vähän kurkkaamassa, että millainen toi reitin loppuosa on.
nyt ollaan sitten laavu jätetty taakse ja lähdetty sitten taas kulkee eteenpäin. Ja tämähän on tosiaan tällainen ympyräreitti, tää Peikkometsän kierros. Ja tämähän tosiaan tämmöiseen yöylikikkailuun, niin tää on ihan kiva paikka, koska tää on oikeastaan melko pieni ja todella lyhyt, että voiskohan tää olla kaikkineen varmaan joku 5-6 kilsaa ehkä. Et voiskohan olla jotain ehkä reilu 3-4 tohon laavulle. Ja siitähän tosiaan nyt sit tää haarautuu aika moneenkin eri suuntaan tonne sitten laajemmalle tänne ulkoilualueelle. Ja sieltä sit tosiaan niin on sitten löytyy useampia laavujakin sitten sieltä. Ja fillarilla tosiaan joskus käynyt vähän siellä kauempana, mutta sekin oli ainakin silloin sellaista vähän niinku metsäautotietä. Et jotenkin silloin jäi tästä Peikkometsän kierroksesta, tästä polusta, vaikka tää lyhyt onkin, niin tässä on kuitenkin monennäköistä nähtävää ja just tämmöiseen yöylireissuun, niin miksei ihan päiväpatikkaankin tosi soveltuva paikka. Ja itselläkin kun on tosi rauhallinen tapa liikkua, niin pitelen paljon taukoja ja käyn vähän aina reitiltä ulkopuolelle ja käyn katteleen mitä siellä on, niin on kyllä valtavan kiva paikka. Ai että. Nyt olisi jonkun verran vielä tallustettavaa ja katsotaan, jos jossain vaiheessa tulee sitten se metsäautotie vastaan, niin siitä sitten hilpastaa takas autolle ja seuraaviin seikkailuihin.